Tervehdys Inderes TVn katseet. Puhutaan analytikko Antti Siltasen kanssa tällä videolla Bioretekistä sijoituskohteena. Tosiaan meillä alkoi viime viikolla yhtiön seuranta laajan raportin voimalla. Mä laitan linkin itse laajan raportin alle. Käydään Antin kanssa sitä pääkohtia läpi tällä videolla, mutta jos yhtiö kiinnostaa enemmän, niin totta kai kannattaa itse raportti lukea. Se menee paljon enemmän detskuihin. Ihan aikana Antti voisi käydä rautalangasta läpi taas, mitä tämä Bioretek oikein tekee ja mitä kilpailuetuja sillä on. No, Bioretek tekee biohajoavia ortopedisia implantteja. Eli ortopediset implantit tarkoittaa erilaisia tällaisia lääkinnällisiä laitteita, joita käytetään kirurgiassa luu- ja pehmytkudosvaurioiden hoitoon. Eli jos otetaan ihan konkreettinen esimerkki, niin yksi tämmöinen tuote on esimerkiksi traumaruuvi, jolla pystytään sitten murtuneen luun kaksi osaa kiinnittämään oikeille paikoille toisiinsa sillä tavalla, että ne murtuneet osat pysyvät oikealla kohdilla ja pääsee tapahtumaan sitten paranemista ja luutumista ja vaurio paranee. Sitten näitä erilaisia tuotteita on vähän eri käyttötarkoituksia, mutta tämä on ihan hyvä esimerkki. Ja Bioretekillä on myös sitten tällaisia näiden tuotteiden asentamiseen käyttäviä työkaluja sitten siinä sivussa. Tämä biohajoavuus tarkoittaa sitä, että nämä tuotteet liukenee pikkuhiljaa elimistöön. Ja siinä on tietysti se ilmiselvä hyöty, että joissain tapauksissa tällaiset kilpailevat titaanituotteet tai titaanitraumaruuvi esimerkiksi joudutaan uusintaleikkauksella poistamaan. Ja se tietysti aiheuttaa kustannuksia terveydenhuollolle ja potilaalle kipua ja sairauspoissaoloja. Ja jos nämä uusintaleikkaukset pystytään välttämään, niin se on tietysti hyvä asia ja säästää kustannuksia. Kilpailueduista, niin Bioretekillä on tällä hetkellä kaksi tuoteryhmää, eli tällainen aktiva tuoteryhmä. Ne tehdään biopolymeereista, joka tarkoittaa sitä, että ne on niin kuin hyvin tunnettuja, turvallisuus tiedettyjä materiaaleja, mutta niiden huono puoli on se, että ne ei kanna kuormaa. Eli niitä ei voi käyttää esimerkiksi vaikka nilkkamurtuman leikkauksessa, koska siihen tulee paljon painoa ja ne ei kestä sitä. Tällä puolella me ei nähdä Bioretekille juurikaan kilpailuetuja. Eli he tällä hetkellä myy sitä aktiivatuoteperhettä jakelijoiden kautta 40 maahan. He on pärjännyt sinne hyvin, mutta se liiketoiminta on aika pienimuotoista. Onko tämä on se, mistä kun katsoo yhtiön kehityshistoriaa, liikevaihtohan on mörninyt siinä alle pari miljoonan euron koko luokassa, ties yli 10 vuotta jo, niin tuleeko se kokonaan tästä tuoteperheestä? Nimenomaan joo. Yhtiö on tehnyt alusta asti näitä biopolymeereihin perustuvia biohajoavia tuotteita. No nyt yhtiö sitten 2019 osti tällaisen itävaltalaisen biohajoavia metalliimplantteja kehittävän yhtiön. Ja nämä perustuu nämä uudet tuotteet magnesiumiin ja ne on enemmän kuormaa kantavia. Eli nyt tällaista tuotetta sit voitaisiin potentiaalisesti käyttää esimerkiksi siinä nilkan leikkauksessa ja se kestää sen niin kuin rasituksen ja painon, mitä siellä puolella on tulossa. Ja nyt tässä näitä kutsutaan Remeos-tuotteeksi näitä biohajoavia metalliimplantteja. Ja yhtiö on tehnyt tällaiseen traumaruuviin, mistä äsken puhuttiin, niin tällaisen kliinisen kokeen. He on saanut Yhdysvaltojen viranomaisilta tällaisen Breakthrough Device Designation -statuksen, mikä tarkoittaa sitä, että he on voinut niin kuin viranomaisen kautta niin kuin viedä tätä myyntilupaprosessia eteenpäin. He on jättänyt tästä traumaruuvista myyntilupahakemuksen ja nyt sitten odotetaan tässä H2 aikana, että päätöstä tähän myyntilupahakemukseen. Ja nyt sitten, eli tässä ollaan just tässä kaupallistamisen vaiheen hyvin niin kuin kiinnostavassa vaiheessa Bioretekin kanssa. Ja jos he saa tämän myyntiluvan, niin sitten he lähtee niin kuin kaupallistamaan sitä tuotetta. Ja sitten siellä on myös niin kuin muita tämän traumaruuvin lisäksi muita tuotteita. Mutta nyt ollaan tämän niin kuin Remeos-tuoteperheen kasvun alussa. Ja siellä on niin kuin tavallaan se lupaus on se, että kun nämä kantaa kuormaa, nämä metalliimplantit, niitä voidaan käyttää useammassa paikassa. Ne liukenee pois, ei tarvita raskaita uusita leikkauksia ja niin kuin tähän tämä Bioretekin kasvutarina nojaa hyvin vahvasti. Onko näille minkälaisia vaihtoehtoja, että onko niin kuin vastaavia biohajoavia ruuveja käytännössä jo markkinalla, tai ja jos ei ole, niin kuin nopeasti näet, että noi pystyy penetroimaan sitä markkinaa, kun eikö kuitenkin lääketiede on yleensä aika sellainen hitaasti liikkuva ala, että vaikka sulla olisi aivan tykkiratkaisu jonkin ongelmaan, niin silti menee pitkään lopata sitä lääkäreitä. Hyvä kysymys. Nyt tällä hetkellä tällaisia biohajoavia metalliimplantteja kehittää muutamia yrityksiä, joita on tuossa meidän raportissa listattu. Siellä
tietyt yhtiöt myy Euroopassa jo näitä tuotteita, mutta Yhdysvalloissa vielä kellään ei ole myyntilupaa. Ja Bioretekillä on nyt mahdollisuus päästä ensimmäisenä nyt tänne Yhdysvaltojen markkinoille. No nyt sitten, että miten tämä kilpailutilanne nyt sitten toimii ja tämä dynamiikka, niin Bioretekin yksi tämmöinen mahdollinen etu siellä on se, että heidän tuotteessa ei ole tällaisia harvinaisia maametalleja. Ja saksalaisten kilpailijoiden tuotteista tällaisia on. Ja se on nyt vähän sitten kiinnostuksella seuraamme, että mikä sen käytännön kilpailuedun arvo on, että onko se sellainen, minkä näitä tuotteita käyttävät kirurgit niin kuin nimenomaan haluaa päästä näistä harvinaisista maametalleista eroon, vai onko se enemmän tämmöinen tasainen kilpailutilanne näiden tuotteiden suhteen. Joka tapauksessa me odotetaan semmoista rauhallista myynnin käynnistymistä, koska nyt kun kirurgit on tottunut käyttämään sellaisia tuotteita, mitkä he tietää, että toimii varmuudella. Ja siinä on kuitenkin aina se potilaan turvallisuus ja terveys on siellä niin kuin etusijalla ja pääpainona, niin usein tämän tyyppisiä tuotteita ei lähdetä omaksumaan niin kuin ihan päätä pahkaa samalla kuin uutta iPhonea, että täytyy heti seuraavana päivänä saada. Mutta meidän ennusteissa on semmoinen niin kuin hidas omaksuminen, mutta kuitenkin pikkuhiljaa etenevä, ja tämä on ehdottomasti sellainen, mitä me niin kuin suurella kiinnostuksella seurataan, kun tämä toivottavasti myyntilupa saadaan ja tämä prosessi alkaa. Mennään ennusteisiin ja oletuksiin vielä tarkemmin kohta, mutta sitä ennen, niin miten se kuvailisit yhtiön strategiaa, eikö yhtiöllä itsellään ole tosi kunnianhimoiset kasvutavoitteet? Joo, näin on. Eli tässä niin kuin strategiassa on kolme asiaa. Yksi on tämä remeostuotteiden kaupallistaminen, mistä jo puhuttiin. Sitten yhtiö tavoittelee korkeata kannattavuutta, mikä on sinänsä meidän mielestä oikein realistista, koska näiden tuotteiden myyntikatteet on hyvin korkeat. Eli jos tämä niin kuin liikevaihto saadaan kovaa kasvua, niin kannattavuus luultavasti seuraa perässä, jos päästään niin kuin riittävän korkealle liikevaihtotasoille. Sen lisäksi on tällaisia niin kuin laadullisia niin kuin kyvykkyyksien hankintaan keskittyviä asioita strategiassa, mutta tosiaan niissä taloudellisissa tavoitteissa, niin yhtiön tavoite on vuoteen 2027 mennessä 100 miljoonan euron liikevaihtotaso. Tälle vuodelle me itse ennustetaan 2,8 miljoonaa, eli tässä on todella huomattava kasvu. Lisäksi yhtiö tavoittelee kassavirtapositiivisuutta 2025. No nyt jos vähän hyppään etupeltoon ja sinne ennusteisiin, niin meidän ennusteissa on myös todella vahvaa kasvua, eli 28 miljoonan liikevaihto sinne 2027 vuoteen. Tämä perustuu niihin oletuksiin, että nyt nämä biohajoavat tuotteet, niiden osuuden ennustetaan kasvavan tässä näiden traumatuotteiden markkinassa. Ja me katsotaan näiden avainmarkkinoiden, eli Yhdysvaltojen ja isompien eurooppalaisten markkinoiden kokoa, mitä se ennustetaan olevan tulevaisuudessa, ja sitten arvioidaan, että mikä Bioretekin markkinaosuus voisi olla. Ja 2027 meidän ennusteessa on 7,5% markkinaosuus. Tämä on hyvä huomata, että tästä voidaan jäädä reilusti jälkeen tai ylittää se reilusti. Ja nyt kun ennustetaan monen vuoden päähän tällaisten uuden markkinan muodostumista ja uuden tuotteiden lanseerausta, niin se ennusteiden hajonta luultavasti on aika iso suunta tai toiseen. No nyt sitten suhteessa näihin Bioretekin omiin tavoitteisiin, niin me nähtäisiin, että tämä Bioretekin omien tavoitteiden saavuttaminen ensinnäkin edellyttää sitä, että ne markkinaosuudet, joita yhtiö saavuttaa, olisi selkeästi korkeammat. Ja sitten myös globaalia kasvua siihen päälle. Eli nämä Yhdysvaltojen ja Euroopan avainmarkkinat ei ihan riitä näihin, vaan me nähdään, että sitten tarvittaisiin jakelijoiden kautta sitten kasvua monissa pienemmissä Euroopan maissa ja Aasiassa esimerkiksi, jotta tänne niin kuin korkeisiin tavoitteisiin olisi mahdollista päästä. Onko sulla, tietysti meillä on tavallaan se yksi virallinen ennuste, jonka ihminen näkee menevän vaan kinderes.fi ja sitten Bioretekin yhtiösivulle, mutta onko sulla eri skenaarioita, kun tätähän varmaan voisi lähestyä tosi monella eri tavalla, mutta onko sulla esimerkiksi eri myyntiskenaariot tälle yhtiölle? Hyvä kysymys. Lisään tuohon aikaisempaan itse asiassa vielä sen verran, että nyt tämä kasvutarina nojaa tosi paljon tähän mainittuun traumaruuviin, eli se on nyt ensimmäinen tuote. Ja se on lähinnä se, joka näihin myyntiennusteisiin vaikuttaa tähän 2027 asti.
Mutta yhtiö pyrkii kehittämään myös sitten uusia tuotteita, eli tällainen niin sanottu K-piikki olisi heidän suunnitelmissa tulossa 2024 vuonna myytiin. Se on pienemmän kategorian tai pienemmän potentiaalin tuote, ja sitten on taas isomman potentiaalin tuote on tällainen niin sanottu luunaula. Se olisi tulossa 2026, ja se on sitten taas Traubaruvin ohella tämmöinen ison potentiaalin tuote. Ja sitten vielä tällainen selkärangan luudutusfuusioimplantti vuonna 2027 on suunniteltu, mutta että nämä tuotteet tuovat sitä isoa myyntiä meidän ennusteessa vasta siellä vuosikymmenen loppupuolella. Eli nyt puhutaan traumaruuvista ja sitten se tarina niin kuin kasvaa siellä aika pitkällä aikavälillä. Tosiaan näistä sitten päästään niihin skenaareihin, se oli hyvä kysymys. Me katsotaan, että jos Bioretek onnistuu heidän omissa tavoitteissaan, niin katsotaan vähän, että mitä se tarkoittaa niin kuin kassavirtojen nykyarvon kannalta, ja osakehan on nyt vajaa 2 euroa tällä hetkellä, niin meidän laskelmissa tämä yhtiöiden omien tavoitteiden saavuttaminen tarkoittaisi yli 6 euron osakkeen nykyarvoa. Eli siellä, että jos kaikki osuu lankulle ja hommat kehittyy todella hienosti, niin se upside-potentiaali on ihan merkittävää. Sitten taas tässä on niin kuin paljon epävarmuuksia, tämä kaupallistaminen on vasta alussa, niin sitten taas kun me katsotaan, että jos hommat vähän takkuaa, myynti jää meidän ennusteista niin kuin jälkeen ja asiat vähän viivästyy, tuotekehitys ja myyntilupien saaminen ei rullaakaan ihan niin hyvin, niin tällaisessa skenaariossa me päädytään taas alle euron käypään arvoon. Eli nämä niin kuin haarukka on tosi iso riippuen siitä nyt, tosiaan kun katsotaan niin kuin pitkälle tulevaisuuteen ja vahvaan kasvuun, niin riippuen millä kulmakertoimella se onnistuu, niin haarukka on laaja. Eli tuottopotentiaali löytyy, mutta ilmeisesti sua ei toi mahdollinen rahojen triplaus niin paljon innostuta, koska sä lähdit tähän liikkeelle kuitenkin vähän suosituksella. No joo, ensimmäinen asia on niin kuin se, että kun me diskontataan niitä pitkällä olevia kassavirtoja, niin tässä näitä riskejä otetaan huomioon, jolloin se meidän diskonttokorko täytyy olla korkea, jotta se niin kuin heijastaisi niitä riskejä. Mutta jos nyt niin kuin katsotaan näitä tästä vähän niin kuin aikajärjestyksessä suurin piirtein, että mitä tällaisia niin kuin avainsteppejä tässä on odotettavissa, niin ensin on se myyntilupa. Sen saaminen Yhdysvaltoja ja Eurooppaa. Me pidetään sitä todennäköisenä, mutta se on alle 100% joka tapauksessa. Jos yhtiö ei saisi sitä myyntilupaa, niin se olisi enemmän tai vähemmän katastrofi. Tai sen viivästyminen olisi sitten niin kuin pienempi harmi, mutta harmi kuitenkin. Sitten kun katsotaan yhtiön kassatilannetta, niin vaikuttaa siltä, että he joutuu tekemään osakeannin. Heillä on valtuutus 5 miljoonaa osakkeeseen, joka tarkoittaisi noin 35% osakekannan lisääntymistä. Eli siinä heidän pitää onnistua siinä rahoituksen hankkimisessa, jotta he voi toteuttaa tätä niin kuin myyntistrategiaa. Ja sitten jos oletetaan, että se menee hyvin, sen jälkeen on sitten he haluaa myydä tätä tuotetta oman myyntiorganisaation voimin Yhdysvalloissa. Eli he tulee suunnitelmiensa mukaan rekrytoimaan henkilöstöä, myyntihenkilöstöä ja perustamaan jakelukeskuksen Yhdysvaltoihin. No sitten on tietenkin tämä niin kuin henkilöstön rekrytointi ja koulutus ja jakelukeskuksen perustaminen. Sitten oletetaan, että tämä menee hyvin, niin sitten päästään siihen niin kuin pihviin, mikä on tietysti se myynnin edistyminen ja alkaminen ja kasvu. Ja tästä nyt vähän puhuttiinkin jo, että siellä meidän ennusteessa on tiettyä niin kuin hitautta siinä, että miten näitä kokonaan uutta tuotekategoriaa omaksutaan ja otetaan niin kuin laajasti käyttöön. Mutta se on niin kuin sit se tosi mielenkiintoinen kysymys, että miten se myynti lähtee edistymään. Jos se lähtee edistymään meidän ennusteita rivakammin, niin varmasti on niin kuin tilaa ennusteiden nostoon aika herkästikin, koska tosiaan katsotaan sinne kauas. Sitten taas, jos hommat niin kun tulee vastoinkäymiseen ja hommat rullaa hitaammin, niin sitten on taas niin kun siellä laskupaineilla tai on niin kun laskupainetta ennusteessa. Ja tämän kanssa nyt on pyritty tasapainottamaan tässä, että saataisiin niin kun balansoidusti molemmat puolet otettua huomioon. Tässä on kyllä paljon hommia vielä yhtiöllä. Mites tässä markkinatilanteessahan on, mulla on se käsitys, että tällä riskirahoitus ei ole enää niin muodikasta, mitä se oli vielä vuosi sitten, ja ne yhtiöt on ehkä vähän vahvimmilla, jolla on iso kassa, eikä tarvitse hakea markkinalta rahaa, niin liittyen just tuohon mahdolliseen osakeantiin, niin se arvioi tuota kolmanneksen diluutiota, mutta onko vaara, että yhtiö ei saa sitä hakemansa rahamäärää, kun tuo tilanne markkinalla on, mikä on? Ei helppo kysymys. Tämä bisneshän on sinänsä tosi defensiivistä, ja tavallaan ehkä siihen tuotteiden kysyntänäkymässä ja siellä puolella ei mun mielestä ole kauheasti tapahtunut.
tapahtunut niin kuin muutoksia. Mutta sitten on tietenkin tämä niin kuin korkotaso ja se on varmasti semmoinen, mikä on vähän pidempiaikaisesti muuttunut, että miten niitä tulevia tuottoja diskontataan. Eli siinä mielessä kyllä niin kuin se näkymä on niin kuin jonkun verran heikentynyt ja toisaalta sitten taas se ehkä se liiketoiminnallinen stabiilisuus on niin kuin ennallaan ja näillä tuotteillahan on niin kuin tavallaan se lupaus on se, että niillä on terveydenhuollolle paljon hyötyä, koska ei tarvita niitä uusintaleikkauksia ja potilaalle hyötyä. Ja jos tämä niin kuin lupaus tavallaan toteutuu, niin siellä on niin kuin tavallaan se potentiaali on ihan ennallaan. Eli summa summarum, just tällä hetkellä tässä viime kuukausina tämän tyyppisiin yrityksiin rahoituksen saaminen tai ne olosuhteet on heikentynyt selkeästi, mutta että kyllä niin kuin Bioretek mun mielestä ihan hyvissä asemissa kuitenkin on tämän homman eteenpäin viemisen. Sitten vielä viimeisenä kysymyksenä tälle videolle, niin kun tässä tuntuu, että on aika monta etappia, pitää saada se myyntilupa ja nyt sä mainitsit vielä, että herra jästäs oma jakeluverkosto Yhdysvaltoihin, sitähän ei rakenneta ihan sille yhdessä yössä, niin miten sitten vuorostaan toinen etenemisreitti ihan luonnollisesti tämmöiselle, vaikka yhtiöllä on historia kohta 20 vuotta, niin kuitenkin NS-liiketoiminnan alkuvaiheessa oleva yhteyttä, se, että se joku isompi yritys ostaa se osaksi omaa portfoliota, niin minkälaisena reittinsä ja mahdollisuutensa näet sen niin kuin siinä? Joo, taas hyvä kysymys. Traumatuotteiden markkinaa dominoi aika lailla tai hallitsee 4 tämmöistä isompaa yhtiötä, jotka niin kuin kattaa noin 70% siitä tämän traumatuotteiden markkinasta. Eli siellä on tällaisia isompia pelureita. Meidän tietojen mukaan niin heillä ei ole tällaisia biohajoavia metalliimplantteja heidän niin kuin omissa kehitysputkissa. Sen sijaan näitä on näin noin 7-8 yhtiötä, joita me tiedetään, jotka kehittää vähän eri kulmista näitä biohajoavia metalliimplantteja, ja ne vaikuttaisi olevan tällaisia potentiaalisia ostokohteita sinne teolliselle ostajalle. No nyt sitten voidaan miettiä sitten, että millä todennäköisyydellä Bioretek on se ostokohde versus joku kilpailija, millä aikataululla tällaiset voisi tapahtua, minkä arvoisia tällaiset diilit voisi olla suhteutettuna just tähän vähän heikentyneeseen rahoitus- ja markkinatilanteeseen, niin me ei ole niin kuin tässä vaiheessa lähdetty ottaa kantaa siihen. Tässä on tuntemattomia tekijöitä tuohon liittyen niin paljon, mutta mä sanoisin, että tämä on Bioretek-sijoittajille tämmöinen positiivinen optio, minkä saa niin kuin tavallaan, siitä ei tarvitse maksaa mitään, ja sinne niin kuin tällaisessa tilanteessa, jos positiivisesti tällainen ostotarjous tulee, niin se on sitten potentiaalisesti hyväkin tuoton lähde, mutta sen voi ottaa tällaisen niin kuin positiivisena optiona mukaan. Kiitos Antti näistä kommenteista. Toivotaan tietysti suomalaiselle yhtiölle, eikö siellä ole tuotantokin Suomessa? Tampereella joo. Tampereella. Omattilat. Oikein. Toivotaan suomalaiselle yhtiölle kaikkea hyvää, mutta toki riskiä ainakin riittää. Käykää tosiaan lukea itse laajaraporttiindex.fi, siellä käydään yhteyttä vielä tarkemmin läpi ja seuraamaan yhtiö, jos se kiinnostaa enemmän. Tässä vaiheessa kaikille oikein kiva syksyn aloittelu. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.